Sitten järjestettiin polttarit ja mentiin tuonne Megazoneen. Kuinka moni tietää, millainen paikka Megazone on? Taputtakaa. Hyvä, yes, mä tiedän. Ja ne, ketkä ei tiedä, siis on semmonen paikka, missä on vaaseri sotaa siellä ammuttaa vaaseri-asega, mennään. Ja meitä oli noin 10 jätkää 30 adrenaliini, pumppu, se oli näin, ollaan niin kovin jätky, kun ollaan ja voi polttarit. Sitten katsottiin meidän kilpailevaa joukkuetta. 10-vuotiaita tyttöjä. Ensinnäkin mä kuulin, kun ne keskustoi keskään, yksi oli siellä, mä tykkään antituiskuista. Ja toinen oli siellä, mä en syö enää lihaa. Mä en siellä, niitä urastetaan noin. Nyt tulee isän kädestä, jumalauta! No mitä vielä? Me saatiin ihan turpiin. Mä en ikinä nähnyt kenenkään ampua mua niin hyvin kuin ne muijat. Ne on yhden, kun paina osuu mun. Mä olin näillä, että vedän yhtä kyynärpää, nyt riittää. Sä et voi ampua noin hyvin! Niin mä tajusin, että me jätkät, me hävittiin. Mulla on käyty Suomen armeija. Mun hippikaveri haukkumaan sieltä, sinä oot tappaja, sinä oot tappaja, sinä oot tappaja. Me ei pärjätä edes 10-vuotiaille antitusku paneeleen. Suomen puolustusvoima. Mun mielestä näitten tyttöjen niitä se potentiaali pitäisi käyttää sodassa. Tiedät, jos Venäjä hyökkää, niin sanotaan, että hei, ne tulee tarhaamaan meidän turkikset, ne on se hei, käy. Sitten sen jälkeen ne kerää vielä hyvysiä. Ei saa roskata.